sohvalle ja meille jäi jutut vähän kesken. Saa nähdä, kuinka kauan saadaan tässä olla. Joo. Eli kerrot sen just, että miten susta tuli urheiluselosta ja sut niinku, lähinnä on niinku tunnettu tuossa Sport Magazine-ohjelmasta. Millaista sitä oli niinku tehdä? No, se oli kyllä erittäin opettavaista aikaa, koska kun sä teet jopa puolen tunnin ohjelmia telkkariin, niin sä opit kyllä tosi paljon. Ja sitten tietenkin se kun aika on tänä päivänä aika kortilla, että jos vaikka urheiluruutuun teet 2,5 minuuttia, niin se on niin kuin pitkä juttu. Ja Sport Magazine se ei ollut yhtään niin lyhyttä juttua. Niin se oli hyvin opettavaista. Laidasta laitaan tehtiin eri lajeja, joskus oli henkilöhaastatteluja, joskus oli reportaaseja, joskus oli rockivideo. Se oli kyllä erittäin miellyttävää kaikin puolin. Se oli vapaata, se oli luovaa ja vaikeaa. Mä itse tykkäsin sitä kyllä katsoa, niin vaikka väliin nyt ruotsin kielestä ei ymmärräkään mitään, mutta mun mielestä tekstitys. Tekstitys, mutta ohjelmana se oli niin kuin tosi semmoinen hyvä. Joo, ja jos ajatellaan kuitenkin, että ohjelma on pyörinyt vuodesta 1985, niin harvat ohjelmat elää 30 vuotta enää tänä päivänä. Urheiluruutu on elänyt pitkään, TV-uutiset tietenkin ja näin, mutta että ei levyraadit ja nääkään sentään 30 vuotta elänyt. Kai siellä jotain on tehty oikein, jos näin sanotaan, että se paikkansa on pitänyt noin hyvin. Eli se oli semmoinen korkeakoulu sitten sulle? Se oli todellinen korkeakoulu, mutta myöskin sellainen niin kuin silleen henkireikä, että kyllä hyvän pitkän insertin tekeminen, se on yllättävän vaikeaa. Ja sä saat niin kuin jopa määrätyn suhteen siihen ihmiseen tai urheilijaan tai joukkueeseen tai mistä sä nyt sitten teetkin juttu. Koska sitä mennään niin syvällä ja niin intiimisti ja niin lähelle. Otetaan tuo vuoteen 2012. Oliko se silloin kun sä hyppäsit niin kuin sitten Yle-urheilun puolelle ja sitten suomen kielen selostajaksi? Ja mä haluaisin nyt sanoa niin kuin kaikille katsojille, että kun sua parjattiin näistä selostuksista Sotsin kisoissa, niin tulkaa itse selostaa niin kuin ruotsin kieleltä suomen kielelle. Ei se helppoa ole. Joo, mutta taas toisaalta niin katsojahan on oikeassa. Katsoja määrää, onko selostaja hyvä vai huono. Ja mä en niin kuin oikeastaan edes voi sanoa, että mikä on hyvä ja mikä on huono selostus. Se riippuu niin monesta eri asiasta. Mutta ihmisellä on oikeus mielipiteeseensä ja mä en voi niin kuin sanoa kenellekään, että olen nyt sitä mieltä, että minä olen hyvä. Koska jos hän on sitä mieltä, että mä oon huono, niin se on silloin se, niin kuin se oikea juttu. Oliko siinä vähän semmoinen niin kuin tavallaan kun tämä koko jääkiekon MM-kisojen selostus niin kuin vaihtoi, että se tunnettu ääni sitten hyppäsi toisiin leipiin ja sitten tavallaan tilalle tulikin joku muu ja onko niin kuin tämmöinen niin kuin vaikuttanut sitten? Niin kuin, että tavallaan niin kuin kaikki oli tottunut siihen yhteen selostaan. No varmaan siinä, mutta ihmisellä on oikeus päättää, että mistä mä tykkään, mistä mä en tykkää. Ja niinhän se on oikeastaan, jos mennään kouluihin, sukuihin, vaikka mihinkään. Että ei kaikki tykkää kaikista, eikä kaikki inhoa kaikkea. Se on mun mielestä oikeastaan aika normaali tilanne, mutta se on tietenkin kivempi, jos 70% on sitä mieltä, että on hyvä ja 30% sitä mieltä, että on huono, kun että se on päinvastoin. Silloinhan se voisi käydä raskaaksi, jos tulee koko ajan shittiin. Mitä mä kuuntelin niitä sun, niin jotenkin siinä huokui sun semmoinen niin kuin sympaattisuus ja se sun persona siinä sun selostuksessa, niin ei se mun mielestä niin kuin huono ollut tavallaan. Et se oli vähän semmoista ehkä erilaista se selostamistyyli. Joo, no kyllä Joo, toi on varmaan aika hyvä analyysi siitä, mutta kaikki selostaa omalla tyylillään. Otetaan kiinni tuonne Sotsi 2014 kisoihin ja siellä varmaan niin kuin kaikki muistaa sen, niin kuin sen hetken sitten, kun ollaan voitettu pronssia. Ja mä oon itse jäähallimaailmassa ollut töissä, niin
ehkä mä haluaisin nyt katsojille kertoa, että tavallaan kun se semmoinen tunteinen purkaus, mikä sullakin siinä oli, että tekin olette niin kuin monta viikkoa siellä, niin tavallaan te kasvatte siellä niin kuin sen joukkueen mukana, te olette päivittäin tekemisissä, niin se varmaan purkautui semmoinen niin kuin hyvä fiilis, sit kun sattui tämmöinen niin kuin... Joo, ja kyllä tämä silleen kulminoituu myöskin Teemu Selänteeseen, että mä taisin tehdä ensimmäisen juttuni Teemusta vuonna 1991. Joo. Et siinä on tavallaan... Siitä oli kulunut 24 vuotta. Et tavallaan, vaikka sä et edes hirveän useasti ole tekemisissä, mutta kun se aika-akseli on niin pitkä kuin se on, niin sä oot kuitenkin sitten kokenut hyvin paljon iloisia hetkiä, mutta myöskin surullisia hetkiä, niin kuin esimerkiksi just Teemun kanssa. Ja sitten kun on noin tunteellinen hetki ja sä tiedät, että nyt se on loppu, niin en mä vaan voinut sille mitään. Ei, kyllä. Se vei mukanaan ja sehän vei Teemun mukanaan ja se vei Kimmo Timosen mukanaan ja näin poispäin. Että kyllä siinä niin näki, että siinä niin tunnetta oli aika paljon. Ei se näytelty ole. Niin. Ei se näytelty. Ja mä voin aistia sen, millainen se fiilis on just ollut siinä niin tilanteessa. Joo, että mäkin muistan sen silloin, kun Teemulta meni jalka poikki. Joo. Ja oltiin sen tiimoilta niin kuin tekemässä juttuja ja näin. Ja sitten ollaan 24 vuotta, niin kuin, tai yli 20 vuotta niin kuin myöhemmin, ja edelleen äijä voittaa niin kuin pistepörssin Suomen jengissä ja näin poispäin. Että onhan se niin kuin aika huikeeta. Ja mä muistan myöskin Tanska, kun voitti EM-kultaa Fudiksessa 92, niin silloin oli myös semmoinen hetki, että kaikki karvat nousi pystyyn, koska sitä niin kuin tavallaan tajus, että tätä hetkeä välttämättä ei tule koettua enää uudestaan. Niin. No niin kuin tavallaan siinä, kun sä oot urheilutoimittaja, niin sä pääst vähän siinä sivussa kokemaan tuollaisia hienoja hetkiä. Voi. 26 vuotta on ollut urheilutoimittajana ja kyllä on niin monta sellaista hetkeä tullut koettu, eikä vaan niin kuin Suomen tiimoilta, vaan se hetkihän voi tulla mistä vaan. Se voi olla turkkilainen painonnostaja tai mikä vaan softball-matsi yhtäkkiä, missä se on se hetki. Joo.